Tällainen mekka. Katso. Kimi, terve. Mitä johtaja? Ei mitään. Oltiin aika paljon ulkoilemassa tämmöisellä 430 Scuderialla. Ja sehän on pystyvä peli, mutta tulee amatöörille semmoinen tunne, että se voisi aika paljon parempaankin pystyä, jos on kuski, joka osaa jotain. Ehkä sä pystyt antamaan muutamia vinkkejä pikkusen myöhemmin. No, että käydään kokeilla sitä ja katsoa, mitä pystytään tekemään. Että tietenkin on se hyvä auto, että varmasti yksi paras Ferrari, millä mä oon ajanut, että radalla ja sen puolelle. Että tietenkin riippuu vähän kelistä, mutta kai se on hauskaa vaikka. Hauskaahan tulee silloin, kun on kosteita. Oh, joo, mutta tietenkin ei silloin pääse ihan täysiin vauhteihin, että jos niinku aikaa haluaa ajaa, mutta tämä on se vähän haastavampaa kuin märkää, niin kyllä se on aika liukasta. Ajattelin kysyä sinulta henkilökohtaisen kysymyksen ihan lyhyesti, että millainen oli sun eka kerta? Mun tapahtui vuonna 2000 Nummelan lentokentällä. Siis puhun siitä eka kerta, kun pääset ihan Ferrariin. Mistä puhutaan. varmaan joskus 2001 vuonna niin yhden kaverin Ferrari kokeili, että Helsingissä illalla kadulla, mutta olen tainnut jonkun verran täällä sitten, tietenkin työn puolesta ja tässä pyörinyt tässä radalla, että ei tuo liikenteessä ole hirveämmin tullut ajettua. Minkälaiset muistot siitä ekasta kerrasta jäi? Oliko se sellainen, että unta ei saanut seuraavana yönä ja hyvenen kämmeniä hikoilutti vai? No en mä tiedä, tietenkin varmaan kun koko elämässä ajanut eri aineenkäisillä autoilla, niin se ei ollut semmoinen, että tietenkin oli ihan hieno, että Ferrari eka kertaa ajaa, mutta ehkä se on jollekin muulle vähän isompi asia, että ihan ok, että ei siinä ole mitään, että jotenkin hauska ajalla, mutta kun on tottunut ajaa autolla, niin ei menetä yöunia sen takia. Jos sun pitäisi valita siviilivehkeistä joku suosikki, niin onko se nimenomaan tämä vai ehkä joku vanhempi malli, joku Daytona tai no varmaan semmoinen voisi olla, että tietenkin nämä on hienoja autoja, mutta ehkä enemmän semmoisen niin kuin vanhan tyyppisen, että niissä on vähän enemmän tuommoista hienoutta ja sun muuta, että ne on aika legendaarisia vehkeitä, että sen takia ottaa semmoisen. Mitä sä käytät oikeastaan arkiajoihin? Tehdashan tekee kaikki aina Fiat Stilo Multivanista niin kuin Alfoihin ja muuhun, mutta musta tuntuu, että pakettiauto tuskin on se perusvehje. Ei, että mulla on oikeastaan Alfa Romeo Suomessa ja sitten mulla on 500 Fiat, että niillä oikeastaan pääasiassa. Tietenkin sitten kisoissa on aina erinäköisiä autoja, Fiatia tai Alfaa tai Maseratia, että riippuu vähän paikasta. Tämähän on hyvä paikka keskustella muista merkeistä, mutta millainen oli sun ensimmäinen auto? Oliko se joku GTI-henkinen, semmoinen tunattu katutykki vai? Ei, se oli enemmänkin se Kerava Custom -tyyppinen Lada. Että, siinä ei ollut oikein mitään ohtoa, mutta toimi hyvin ja oli lämmin, että ei ikinä hajonnut. Että sinänsä ihan hyvä ekaksi autoksi. Mentiinkö siellä penkoille kanssa vai pysyttiinkö tiellä? No yritettiin ainakin pysyä tiellä, mutta ei sillä ollut väliä, että miten ajeli, että se oli vahva auto, että sillä se pystyi vähän kolhiikkiin, niin ei jäänyt mitään jälkeen. Koska meillä on aika vähän aikaa ja toi ratakin kohta tuossa kuivuu eikä päästä luistelemaan, mä ajattelin, että jos sopii hyvin nopea revolverihaastattelu. Muutama mielipidekysymys. Liikennepolitiikka. Pitäisikö promilleraja tiputtaa 0,2? Kyllä vai ei? Kyllä ehkä. Että mitä mieltä tie tulee? Sitä pitäisikö espoolaisille laittaa sakkomaksu siitä, että ne tulee Helsingin munimaan? Ei. Sulla on oma leimaujas. Mitä se tekee? Juttutuokiomme keskeytyi, kun pääjohtaja markiisi Luca de Montezemolo piipahti kutsumatta kylään. Tää on täkäläinen käsitys taksista. Joo, hommas tulee. Ja vielä yksi viimeinen. Pitäisikö keskustatunneli tehdä? No jos sitä tarvitaan, että tietenkin nyt on paljon ruuhkaa nykyään, että helpottaisi samaa liikennettä. Okei, se yhteiskunnallisesta VS:stä. Jos sun pitäisi antaa amatöörille muutama vinkki, miten voi parantaa omaa ajosuoritusta, kun mennään kovaa tämän tyyppisellä pulikalla radalla? Mitä kannattaa ennen kaikkea pitää mielessä tai muistaa? No tietenkin varmaan suuri ero tulee, että jarrutuspaikoissa ja että nopeutta pitää mutkissa. Että ei, p***o! Yeah, I'm doing this, so I don't care. F*** now I can finish. Tell him that I come when I finish. Go! Tärkeitä esimiehet tulee yksimään silmillä. Aivan ruokatonta. Eli jarruttaa myöhemmin, muistaa käyttää kaasua läpi kaarteen. Onko jotain muuta vielä? Ei, mä en tee turhaan semmonen höntyyli tietenkin, kun jättää pois. Mutta varmaan niissä jarrutuksissa niin se iso aikaero tulee sen muodossa. Katsotaan, että mitä tapahtuu. Pystyisikö se näyttämään vähän käytännön vinkkejä, jos herra istuu kuskin pukille ja mä menen pelkäjän paikalle? Joo, se on kyllä. Loistavaa. Tässä ollaan nyt sitten kaikkein pyhimmässä, eli Ferrari testiradalla. No niin kauan metelin ei kuulu.
Pitää vähän nostaa ääntä. Tämä on noin 3 kilometrin pätkä, jossa on monta suhteellisen hätäistä mutkaa ja mahdollisuuksia pikkusladiin. Vähän liukasta. Siltä vaikuttaa. Oho, oho. Ne väittää, että joku sakemanni on ajanut täällä rataennätyksen. Viedäänkö pytty Suomeen? Ei tällä kesillä, mutta kuivalla voisi kokeilla. Onkohan täällä kuuma vai kuvittelenko mä vaan? Voisi kokeilla ilman tätä luistaskaan kohta, että mitenkään. Oho! Se ei vähän pysähtyä. Sä jännyt vielä kylmät vai? Ei, vähän luistaa, vähän lukkoon etuja. Oho, oho, oho. Kokeillaan. Aioitko sä kytkeä kaikki pois päälle? Joo, ei saatana. Tää on hengenvaarallista puhua. Nyt on tosi kyseessä. Aika maukas sladi. Eikä käyty nurmikolla, käsittämätöntä. Vähän voi käydä nurmikolla vielä. Huomaa, että sä oot takavetoautojen kasvat, niin latikaissa pitää viedä. Vaikka mikä olisi. Todella väkevää. Jumaliste. Pyörähtää, kun sitä vaan on tarpeeksi kauan leikkiä. Täytyy sanoa, että aika uskomattomalla tavalla veit mutkiinkin. Että tuntui siltä, että tässä on seinä vastaan, mutta... Ja, mutta ei se ole paha, kun on just tämmönen keli, ettei oikein märkä kunnolla eikä kuiva, niin sitten se on vähän pito, missä sattuu, niin aina välillä lähtee vähän... Eikö se ole nopea vaihtamaan? On joo, se on. Että ihan... Ei ole hirveästi hitaampi kuin formulaissakaan aina, että nämä kehittyy koko ajan ja niistä tulee sitä kehitystä. Miten muuten kehtaatko näin miesten kesken sanoa, että mikä on sun nopeusennätys yleisillä teillä? Ei se ehkä ihan pysy tuossa rajoitusten sisällä, mutta tota... Vaikkapa Saksassa. Kai se joku 320 taitaa olla. Oliko tehtaan tuote alla? Ei ollut. Tai oikeastaan 2 kertaa on ollut, niin toisella kertaa oli ja toisella ei. Että... Oh. Tää teinko hajalle vehkeä? Kyllä se kutosen kytki päälle. Joo, itsestään. Toimii. Kimi, paljon kiitoksia. Ei mitään. Mä koitan omaksua osan tästä. Lähden Nummelan karttingradalle. No niin, harjoittelemalla. No niin, selvä. Ei muuta kuin hyviä kyytejä. Joo, kiitoksia.